No niin, tämän viikon kahvihetkessä viime viikolla ulos tullut ominaisuus Power BI Gatewayn käyttäjähallinnasta. Se ei ole vielä täysin tullut Nord-Euroopan datakeskukseen. Mun mielestä se on West-Euroopassa, mutta Nord-Euroopan se ei ole vielä jalkautunut sinne käyttöliittymän puolelle, niin me ei päästä ihan loppuun asti tässä demossa, mutta koska ensi viikolla on pääsiäinen ja sitten on jo 2 viikkoa kulunut, niin halusin tämän silti, koska kyllä me näemme, mistä ominaisuudesta on kyse. Ensi viikolla on kahvihetki ja aina siellä on joku ollut, kertaakaan ei ole tarvinnut olla yksin, mutta ehkä kovin montaa ei tule, mutta jos et keksi muuta tekemistä maanantaina, toivottavasti keksit, niin kahvihetki kyllä ensi viikolla on myöskin, koska joka viikko. Mutta tällä viikolla, niin tosiaan niin kuin viime viikon loppupuolella julkaistu ominaisuus, niin uusista rooleista on-premise data gatewayn hallinnassa. Ja motivaatio tälle on se, että aikaisemminhan sulla on ollut 2 roolia. Sulla on ollut gateway admin, eli jos mennään tänne Power BI-palvelun, niin sulla on gateway admin, joka näkyy niin kuin tavallaan tällä listalla. Tänne voisi lisätä uusia tyyppejä, jos täältä etsin vanhimman poikani, niin sen voi lisätä tänne. Ja nyt tarkoittaa se, että Aaronilla on oikeus hallita kaikkia tämän gateway-datalähteitä. Hän saa vaihtaa, niin avata täältä datalähteen ja vaihtaa, saisi avata, jos se aukeisi, niin vaihtaa sen käyttäjätunnusta ja saa sanaa ja kuvausta ja luoda uusia datalähteitä ja poistaa datalähteitä ja jne. Ja sitten jos täällä jokaisella datalähteellä, niin kuin yksittäisellä datalähteellä, on ollut tämmöinen users-välilähti, josta taas sitten voi antaa niin käyttäjäkohtaisia oikeuksia, että sä valkkaat jonkun käyttäjän ja lisäät sen. Sen jälkeen se käyttäjä on voinut tehdä raportin ja julkaista sen. Ja sitten kun hän on tehnyt raportin, joka käyttää jotain on-premise datalähdettä, niin kuin tässä tapauksessa jotain mallia tuolla SQL9, niin Analysis Service-palvelimella, niin hänellä on ollut oikeus sieltä datasetin asetuksista käydä mappaamassa se datalähde siihen, niin kuin, että käytä tätä gatewayta siihen yhteyden muodostamiseen. Ja sitten niin homma on toiminut, niitä on voinut virkistää tai Live Core Connectionilla se raportti on toiminut. Mutta tämä on johtanut isommissa organisaatioissa siihen, että tämä on tosi keskitettyä tämä gateway-hallinta, koska IT ei halua, että ihmiset luo omia gatewayta. Se on niin kuin ensimmäinen no-no, että se on jossain niin kuin IT:n hallinnan ulkopuolella se, niin kun, että niitä gatewayta syntyy tavallaan salaa jonnekin, niin se on aika monessa organisaatiossa, että tämä ei nyt ole kauhean hyvä juttu. Ja sitä voi hallita sieltä tenantiasetuksesta, ketkä saa asentaa gatewayta. Se on ollut jo toimiva ominaisuus vähän aikaa. Mutta sitten tämä hallintamalli on johtanut siihen, että kun sulla on se uusi tietokanta, tai pahimmillaan se uusi Exceli siellä, niin ne verkkolevyllä, johon sä haluaisit pystyä lukemaan siinä Power BI-raportilla yksi pikkuriikkinen Excel, joka tuo jonkun dimension johonkin malliin, niin sun pitää tehdä keskitetty tiketti siitä itselle, että ne luo sen datalähteen tänne listaan, koska se ei muuten ole, sä et saa heiltä admin-oikkia siihen gatewaylle itselleen. Ja sitten ne luvittaa sut käyttäjäksi. Ja sitten jos sä oot lomalla tai vaihdat tehtäviä tai muita, niin sitten luodaan uusi tiketti, jossa luvitetaan se niin kuin sun seuraaja tai tuuraaja siihen ne GV-useriksi ja niin ne sitten tehdään tiketti, että joku poistetaan vanha käyttäjä sieltä listasta ja muuta. Niin tämä on niin kuin malli aikaisemmin on ollut tosi keskitetty ja minä konsulttina, kun toimin asiakasorganisaatiossa, niin on niin kuin harvinaisen tutuksi tullut kaikki mahdolliset tiketöintijärjestelmät, että missä pyydetään oikeuksia
datalähteelle, koska niin se vaan niin kuin se on ollut ainut malli toimia. Niin nyt on tullut uusi ominaisuus, joka myöskin näyttävästi nyt näyttää sitä, että tämä niin kuin Microsoft pyrkii Power-tuotteiden hallinnan keskittämään niin kuin keskitettyyn paikkaan. Eli tänne niin kuin PowerPay Gateway Admin-sivu tai nyt onka tänne Manage Gateway-sivulle, niin tänne tätä uutta ominaisuutta ei edes käyttöliittymään ole tulossa, vaan se löytyy täältä Power Platform Admin Centeristä. Eli admin.powerplatform.microsoft.com. Se taitaa ehkä vielä toimia myös admin.powerapps.microsoft.com, koska se oli se vanha osoite, mutta tämä on se niin kuin uusi osoite. Niin täällä on data, tabi tai osio tai miksikä peiniksi ne niitä kutsuu. Ja sitten täällä on tenant admin, yes tai no. Ne riippuen vähän siitä, kumpi asetus sulla on päällä, niin nämä näyttää vähän erilaiselta nämä jutut, niin tavallaan jos et löydä, kun menet tänne, niin sitä näitä valitsimia, niin sitten kliksuttele tuota ja vaihda se siihen toiseen asetukseen, niin sitten löytyy. Mulle ei ole oikein ehkä vielä selvinnyt, että miksi tuossa tuommoinen nappi on, miksei ne vaan niin kuin kaikki näy tässä kerralla. Mutta kun meillä on, me tänne mennään, niin täältä on-premise data gateways tai VNet gateway, jos ne on organisaatiolla käytössä, niin päästään hallinnoimaan nyt noita uusia rooleja. Ja täällä, niin mulla on täällä tämmöinen klusteri, niin täältä kun otan 3 pistettä, niin pääsen tämmöiseen Manage Users näkymään. Ja nyt sitten täällä on nämä vanhat käyttöoikeudet, eli äsken lisäsimme tämän tänne, niin se meni adminiksi, koska se oli siellä niin kuin siinä PowerPayn puoleisessa hallintakäyttöliittymässä, niin se on ainut vaihtoehto. Sä et voi tehdä niistä muuta kuin admineita. Mutta nyt on 2 uutta roolia. Eli jos ei haluttaisikaan Aaronille antaa täysiä adminoikkia, vaan annettaisiin sille oikeus luoda uusia datalähteitä. Tai oikeus luoda uusia datalähteitä ja antaa ne oikeuksia niihin, niin kuin tavallaan niihin datalähteisiin. Niin silloin meillä on 2 uutta valintaa. Annetaan sille nyt tuo. Kun me valitaan oikeus luoda datalähteitä, niin me voidaan rajata vielä, että minkä tyyppisiä datalähteitä sen gatewayn yli se henkilö saa luoda. Eli esimerkiksi niin kuin minun tässä organisaatiossa, niin yhtä DP2 ei löydy ja nuitakaan ei käytetä, eikä tuota, eikä varsinkaan tuota, ja niin eikä sappikaan ole vielä käytössä, eikä teradata, niin yhtäkkiä päästään niin kuin pienempään settiin, niin nyt Aaron saa luoda uusia niin kuin gateway-yhteyksiä, mutta se vetovalikko, joka siellä PowerPay-palvelussa on, niin on itse asiassa paljon lyhyempi, että se ei niin kuin pysty edes yrittää noiden luomista sinne palveluun. Mutta näin voidaan tavallaan rajata vaan tietyt datalähteet ja sitten se, että saako se antaa siihen datalähteeseen myöskin itse oikeuksia. Eli näin. Ja nyt se päivittyi siellä PowerPayn puolella siihen, että vain nuo on sallittu. Eli päästään niin kuin pois siltä, että se olisi admin taso, jolloin uskoisin, että ne keskitetyt IT-organisaatiot pystyisivät jakamaan tämmöisiä oikeuksia niin kuin jollekin niin kuin bisneksen pääkäyttäjille tai muille, että se tavallaan lieka siitä pikkusen venys ja sitä kautta saataisiin skaalautua paremmin, koska nyt jos se on niin kuin hyvin pieni joukko, joka noita on hallinnut, niin yleensä latenssia sitten alkaa löytymään. Ja sitten vastaavasti, jos mennään tuonne niin kuin data source tasolle, eli nyt me ollaan luotu datalähde, joku on sen luonut, niin tänne on tullut myöskin uusia oikeuksia, eli otetaan täältä joku, joka on siellä CloudGV:llä, nämä on siis kaikki, niin kuin näkyy, niin demoja, mitä meikäläisellä täällä on, tuossa on hyvä lähde, siinä on niin, CloudGV-lähde, ja niin otetaan tänne nyt vaikka se kaunis vaimoni, ja niin
lisätään tämä, niin nyt aikaisemmin tuo user on ollut ainut valinta. Se oli niin kuin me valittiin sieltä powerpay.com-palvelusta se niin kuin datalähde, niin datalähteelle pystyy laittamaan userin. Ja silloin se tarkoitti sitä, että se voi käyttää, luoda uusia raportteja, käyttää tätä datalähteen. Mutta nyt me voidaan antaa sille oikeus jakaa sitä käyttöoikeutta. Eli jos meillä on se on-premise analysis services, johon tehdään PowerPay-raportteja, niin ehkä me voidaan siitä bisneksestä joku henkilö luvittaa sillä tavalla, että se saa tavallaan uudelleen jakaa sen datalähteen niin kuin mappausoikeuksia, että isompi joukko ihmisiä saa luoda raportteja, jotka konnektoituu siihen ja syntyy tavallaan usereiksi siihen, tai voidaan luvittaa, tämä Laura voi nyt luvittaa usereiksi Aaronin siihen datalähteeseen. Niitä odotan taas hajautettua sitä keskitettyä IT:tä. Tai sitten, jos Laura merkitään owneriksi, niin sen jälkeen se pääsee siellä admin-portaalissa tai täällä Manage Gateways-näytöllä. Se pääsee tälle näytölle, näkee sen sourcen ja voi päivittää sen käyttäjätunnusta ja salasana. Eli jossain organisaatiossa esimerkiksi nämä niin kuin tunnukset, niin ne ei saa olla semmoisia, että salasana ei koskaan vanhene ja muuta, vaan niitä pitää aika ajoin päivittää. Ja silloin, kun sä oot ollut perinteinen useri, niin sä voit vaan mapata sen. Niin sittenhän siitä on seurannut välittömästi, että niin ne parin kuukauden välein, kun ne salasanat vanhenee, niin IT:llä on yhtäkkiä niin kuin joka päivä muistat käytävän vaihtamassa joidenkin tunnusten tai niin kuin joidenkin datalähteiden niin kuin kredentiaalitietoja, koska ne on vanhentunut ne aikaisemmat yhteydet, niin tavallaan tässä voidaan luvittaa yhteen datalähteeseen niin vastuuhenkilö, että hei, sinä ylläpidät tätä datalähdettä, että sä nyt voit päivittää sitä käyttäjätunnusta ja salasanaa. Edelleenkään se ei saa luoda uusia, tai se ei saa vaihtaa sen datalähteen niin kuin näitä connection propertyjä. Eli se ei ole mitenkään tietoturvallisesti sitä, että tästä voisi niin kuin jotenkin muutella sille, että mä oon saanut yhden tämmöisen rivin tänne, niin mä saisin vaihdella kaikkia mahdollisia asetuksia ja tavallaan tyyppiä ja jne, vaan edelleenkin se on vaan niin kuin nämä kaksi kenttää tulee sitten hallittaviksi tällä näin. Mutta päästään siihen, että se jatkuva tikettien luonti muuttuu taas vähemmän jatkuvaksi ja niin voidaan luvittaa yksittäisiä henkilöitä ylläpitämään sitä lähdettä. Ja tosiaan nyt, kun tämä ei vielä Nord-Euroopassa, tämä on niin kuin tähän asti tuotu, koska tämä on kaikille tenanteille yhteinen, mutta nämähän on niin kuin regionkohtaisia asennuksia PowerPayista. Ja nyt kun minun, niin tämä on Pohjois-Euroopassa, tämä meikäläisen tenantti, niin nyt niin kuin, mä en pääse näyttää tätä, vaikka mulla oli tuossa mun niin kuin, tämmönen toinen identiteetti, jolla olisin voinut nähdä, niin se ei vielä toimi, mutta niin sanotusti kyse on vaan siitä, milloin se menee sen julkaisusyklin läpi. Ollaan vähän eri aikavyöhykkeellä kuin amerikkalaiset, niin se ei tainnut kerätä silloin perjantaina, mutta nyt varmaan alkuviikon aikana joku painaa nappia ja saadaan se myös Pohjois-Eurooppaan. Ja epäilisin, että suurin osa teistäkin on ehkä Pohjois-Euroopassa, koska jos ette ole erikseen pyytäneet, niin Microsoft jakaa noi regionit tavallaan sen käyttäjän maatunnuksen perusteella, ja Suomi on kuulunut hyvin pitkään Pohjois-Eurooppaan. Ehkä jatkossa voi kuulua Ruotsiin tai jonnekin muualle, mutta jos sulla on tenantti olemassa, niin on iso riski, että olet Pohjois-Euroopassa. Silloin tämä toimii tämän viikon aikana. Hyvä.